kirjassa oli jo lakkuuta yhdessä. Mä siirrytin nyt tuohon. Nyt alkaisi olla. Aika hyvä stelli, saako? Ei, tuosta pystyy kyllä puolustamaan ihan kevyesti. Tuohon asentaan kun pääsee. Hae se kaulaa! Itse pääsi. Hän pyöräntää nyt. Käden tonne. Kaveri puolusti huonosti tuossa ollut. Mikäli tuomarin mielestä matossa ei tapahdu tarpeeksi, nostetaan ottelijat välittömästi ylös. Koko otteluaikahan menee sitten siinä makalossa. Viimeisen 20 sekuntia raskaita hetkiä. Ei pääse touhuumaan. Ei pääse touhuumaan, ei yhtään siis samantaa.